Päivän hyvyyttä ja tervetuloa miksauksen avausvideon pariin. Minun nimi on Anssi Kippo ja tämä paikka on Astia Studion A-studion tarkkaamo. Huhtikuussa 2023 yhdessä päivässä äänitin, miksasin ja masteroin Rylos-yhtyeen tuoreen singlen In the Cage ja tämän kappaleen miksaus me nyt tänään avataan. Se äänitettiin Otarin MTR 90 Mark II 24 raita nauhurille, jossa pyörii 2 tuumaa eli 5 senttiä leveä magneettinauha. Ja ei käytetty tällä kertaa kaikkia raitoja. Rummuille meni 10 raitaa, josta käytettiin miksauksessa 9. Meillä on rummuilla pasari yhdellä mikillä, virveli yhdellä mikillä, haitsu yhdellä mikillä, räkkitomi yhdellä mikillä, lattiatomi yhdellä mikillä, 2 overhead-mikkiä, 2 tilamikkiä ja tosiaan tynnyrimikki, tämä Astian salainen ase, jäi mutelle tässäkin kappaleessa sitten muutamien testailuiden jälkeen. Basso äänitettiin yhdelle raidalle. Rytmikitaroita oli 2 kappaletta, ne äänitettiin kumpikin omille raidoilleen yhdellä mikrofonilla. Ja melodiakitara äänitettiin sitten stereona, että saatiin semmonen siistimän kuulonen yksi stereo melodiakitara. Sitten meillä oli liidilaulu, 2 taustalaulua ja sitten vielä semmonen laulusärö-systeemi ton meidän laulusärö-plugarin, eli 60-luvun putkiradion läpi tärräytetty sinne prekorukseen. Ja tarkemmin kun vielä katsotaan tästä raitoja, niin meillähän jäi raitoja käyttämättä 1, 2, 3, 4. Tynnyrimikkiä ei käytetty ja sitten tosiaan raita 24 on sempti aikakoodille. Ja miksaukseen meni aikaa, tässä tehtiin koko biisi yhdessä päivässä, miksaukseen meni aikaa tunti 45 minuuttia automaatioineen päivineen koko setti. Ja nyt me käydään se miksaus tarkalleen ottaen läpi. Jos me ihan ekana katsotaan, että missä meillä on EQ:ta päällä näistä niin kun kaikista kanavista, niin meillä on overhead-kanavista on laitettu EQ päälle, sen on pikkasen annettu kirkkautta ja aivan millileikattu mutaa jostain 250 Hz. Kirkkaus on ylähyllyllä EQ:ta DP2 jostain, olisiko se nyt ollut 14 kHz luultavasti, niillä main. Sitten huoneen mikrofoneissa on myöskin EQ päällä. Siellä on ihan hitunen laitettu, olisiko se desibelin verran 40 Hz siitä alahyllyllä täräytetty semmoista. 200 Hz leikattu 1,5-2 dB:tä. Käytin vähän eri mikrofoneja tässä sessiossa, muun muassa tilamikeissa. Ja sitten meillä on vielä kirkkautta laitettu, olisi tuo ylähylly siellä jossain 4-15 kiloa, että sinne tulee semmoista mukavaa ilmaa sinne yläkertaan. Mutta joo, ja basarissa on kans jo EQ päällä, totta. Ja sieltä on laitettu alahyllyllä 40 Hz, 1,5 dB:tä ja ihan pykälän verran 2 kiloa annettu napsua sinne johonkin 2 kilon kantturoihin. Nämä on ainoat EQt, mitä meillä on niin virallisissa kanavissa päällä. Sitten meillä on kyllä EQ:ta päällä basari ja virvelin parallel kanavissa, eli siinä on niin splitattu se signaali toiseen kanavaan, missä on vähän kompressoitu ja ekutettu, mutta se on aika hiljaisella kyllä se basari ja virveli, noin niin parallel-osastot. Muita EQ:ita ei oo päällä. Ja näin. Haettiin balanssia jonkin verran. Meillä ei ole myöskään yhdessäkään pääkanavassa kompressoria. Ja äänitysvaiheessa ainoa kompressorit, mitä käytin, oli tilamikrofoneissa, rummuilla ja laulussa. Kaikki muut mentiin äänitysvaihekin ilman kompressoria ja myöskin tämä miksausvaihe. Ja tosiaan basarivirveli, siellä on paralleli ja vähän kompuraa tästä Tridentin sisäänrakennetut dynamiikkalohkot. Sitten meillä on bassossa parallel-kanavassa on LA2A limitointiasennossa. Aavistuksen verran sinne antaa semmoista niinku tasottelua. Ja sitten kitaroissa on Dromerin 1968 Mercenary Edition putkikompura, mutta sekin on aika vaan niinku silleen mausteeksi, että ei sit oikein voi sanoa, että se nyt olisi siellä mitenkään niinku järisyttävässä roolissa. Ja liidilaulussa on sitten 1176 parallel-kanavassa, että se vähän sitä vielä tasottelee. Ja meillä ei käytännössä tässä niinku ole muuta. Meillä on basson tein silleen, että splittasin toiselle kanavalle basson ja leikkasin kaikki alapäät siitä pois. Sen jälkeen pistin siihen, tarkoitus oli laittaa distressori siihen kanavaan, mutta sen nyt sitten nappasin jossain vaiheessa pois, että se ei kuitenkaan sitten ollut siellä käytössä, eli mentiin ilman kompuraa tää yläkerta bassosta ja se toimii samalla semmosena kanavana, että me lähetin sen tonne Yamahan SPX 90 Symphonic, eli samoin mitä Andy Wallace tykkää käyttää, semmonen kiva heleä, vähän niin kuin levittää bassosoundia.
Ja siinä on meillä niinku käytännössä nämä vasemman puolen kanavat. Tuolla oikealla puolella meiltä löytyy TCn D2, oli delaynä efektinomaisesti kertsissä on tämmöistä pitkää delaytä. Sitten muuten on koko kappaleessa laulussa ja melodiakitarassa toi Revoxin B77 kelanauhuri, millä sitten teen sellaisen niin pienen, ei ole läppäkki, että se on niin hitaaksi käänsin tuosta pyörimisnopeuden säätönappulasta, että se alkaa jo lähestyä semmoista niin aika suht hidasta delaytä. Ja sitten meillä on siellä vähän efektien lähetyskanavia, laulun lähetys tonne D2 ja virveliin pistettiin vähän semmoista isompaa reverbiä. Siellä on normivirvelissä ja ihan vähän tomeissakin tässä kappaleessa on EMT France 245, 1,7 sekuntia oli nyt jostain syystä, mikä tähän kappaleeseen istuu paremmin. Tässä on vähän semmoista hidasta poljentoa välillä. Ja efektinomaisesti Lexiconin 224 otin sitten reverbiä muutamaan kohtaan virveliin, että saatiin semmoinen vähän niin kuin isompi reverbisetti, että siellä on varmaan 10 sekuntia, 12 sekuntia, jotain tämän tyyppistä. Ja pre-delay-aika oli säädetty johonkin, olisiko se 75 millisekkaa suurin piirtein, mutta ideana se, että sinne saa vähän sitä pre-delaytä kanssa laitettua, että se niin korva erottaa, että siinä on 2 eri settiä. Sitten SPX 90 myöskin halusin laittaa flangeria ihan hitusen verran tuohon liidikitaraan, että se jotenkin tuntuu, että se on aika paljas kohta, että siinä on rummut ja passoja. Vain tää liidikitara mielestäni toimi kivasti. Sitten ei meillä siellä näytä muuta olevan kuin EMT 140 70-luvun stereoputkiversio. Sen laitoin sekä liidilauluun, taustalauluihin ja myöskin tähän melodiakitaraan. Joka kanava on vetty automaatiohässäkän läpi. Meillä on toi tiskiin sisäänrakennettu System 4 järjestelmä, millä sitten on vetästyttää niin kuin kanavakohtainen automaatio. Ei siellä ole muuta oikein, ihan pikkasen nostin huonetta muutamaan kohtaan rumpuhuonetta kovemmalle. Ja sitten se on käytännössä niin kuin liidilaulun, sillä vähän pelaamista. Ihan pikkasen on jompaa kumpaa kitaraa vähän tiettyjä osioita nostettu, laskettu, mutta eipä juuri, että tää on aika silleen simppeli. Lauludileitä on muutamia juttuja vähän nostettu, mutta muuten ei ole automaatiossakaan juuri mitään tehty. Siinä ne aika pitkälti on. Sitten vaan niinku balanssia kohdalleen. Se oli varmaan ensimmäinen 50 minuuttia, ei ollut mitään muuta kuin vaan balanssin hakua ja ihan niinku noiden parallel-raitojen lisäämistä, jos oli sellainen fiilis, että semmoista piti sinne laittaa. Hyvin yksinkertainen miksaus mielestäni, mutta hienosta kappaleista. Dikkaan siitä itse ihan älyttömän paljon, mutta siinä on hyvä meininki kaikin puolin. Siellä on valtavasti tunnetta ja on vetty tiukalla otteella. Ja dikkaan kappale tuosta alapuolelta, siinä on linkkiä Rylos In The Cage. Tämmönen oli meidän tämänkertainen miksauksen avaus. Nähdään ensi kerralla. Hehulei!